kehittymistä. Miten liinissä organisaatiossa mitataan kehitystä? No, kaikissa organisaatioissa mielellään ja yrityksissä varsinkin niin pitää olla riittävän hyvä mittaristo, liiketoiminnan mittaristo käytössä ja luotu. Sen avulla yritys asettaa liiketoiminnan tavoitteita ja herättää siitä sitä keskustelua. Nämä mittarit myös asettaa parametrit ja tavoitteet kehittämistarpeelle. Jos esimerkiksi uuden tuotteen kysyntä näyttää olevan 10% kasvussa esimerkiksi, yrityksen pitää silloin pystyä reagoida kasvavaan kapasiteettitarpeeseen. Sama yrityksen pitää hallita raaka-aineiden ja materiaalien varasto ja pitää laatu 100%. Lisäksi kokonaisläpimenoaikaa pitää lyhentää, jotta voidaan vastata nopeutuneeseen asiakastilausvahtiin. Yrityksen pitää vielä pystyä järjestämään materiaalivirrat tiheämmäksi, tyypillisesti tuotannossa pienemmin erakoin tahtia ja mukaan virtaavaksi. Onko laadun mittaaminen tärkeää liinissä organisaatiossa? Ehdottomasti. Lean periaatteen toimivassa arvovirrassa ei useinkaan ole mahdollisuutta korjata tai tehdä ylimääräisiä kappaleita. Sitten laadunpuuttokyky on ensiarvoisen tärkeintä. Viallisille kappaleille ei prosessissa ole tilaa, ei sijaa, ei paikkaa, ja sen tulisi johtaa todellisiin ja konkreettisiin laadunparannustoimenpiteisiin. Entä miksi Leanissa puhutaan prosessin arvovirtauskuvauksesta? Mihin sellaista tarvitaan? No esimerkiksi yritys ei välttämättä pysty antaa yksityiskohtaisia suunnitelmia ostoistaan, tulevista ostoistaan materiaali- ja komponenttitoimittajilleen, ellei se tunne omaa prosessia riittävän hyvin. Täytyy tutkia omat prosessit ja tunnistaa esteet ja viiveet nopeamman läpimenoajatieltä. Käytännössä siis pitää tehdä prosessin arvovirtakuvaus, VSM. Sen perusteella yritys voi hahmotella tulevaisuuden tavoitetilan liiketoiminnalle ja toimenpiteiden toteuttamisen. Toimitusketjun muutos lähtee myöskin yksityiskohdista. Yrityksen pitää tietää oman tuotantonsa määrälliset, ajalliset ja laadulliset tarpeet. Ja pitää tuntea kappale- ja työpistekohtaisesti. Yritys voi suunnitella tämän perusteella sitten kaikista tehokkaamman ja tuottavimman tuotantoympäristön. Määrittelyn aikana kerättävien tietojen ja tätä seuraavien kehityskohteiden perusteella yritys sitten määrittelee ensiaskeleet toimittajan kanssa tehtävälle liinintegraatiolle. Miten yritys voi parhaiten onnistua liiniyhteistyössä toimittajien kanssa? Tärkeää on, että yhteistyökumppanit on sitoutuneet tähän toimintamalliin. Yrityksen strateginen asema suhteessa päähankkijaan on myös tärkeässä asemassa yhteistyömallin mietittäessä. Yhteistyö voi syventyä esimerkiksi, kun on 3 mukaisin askeleen. Projekti vaatii riittävän yhteisymmärryksen yritysten välillä ja vaivannäkö ei saa olla hankkeen hyötyjä suurempaa. Toteutus vaatii riittävän avoimen kommunikaation yritysten välillä ja oikean asenteen. Toimittajienkin on sitouduttava idea- ja ajattelumalliin. Kommunikaatiolla on edelleenkin suuri merkitys, mutta haettujen muutosten olisi hyvä olla myös molemmin puolin hyötyä ja arvoa tuottavia. Jotta liinintegraatio voisi toteutua syvällä tasolla, toimittajan on oltava valmiita siihen prosessiin. Kiitoksia tästä, todella mielenkiintoista. Ja saa paikat puhtaaksi, mutta niin kuin, mitä se näkyy varastokierros tai läpäisyajassa tai, niin, tai niin. Laatutasossa. Tai se tehdään paljon pidemmälle. Niin, se pitää näkyä liiketoiminnan mittareissa, muuten se on niin sinänsä on hukkaa. Jos ei se tuota niin kuin edellytyksiä liiketoiminnan kasvulle, kannattavammalle niin kuin liiketoiminnalle, paremmalle laadulle. Se on niin kuin, ei sitä tehdä, jos ei se niin kuin tuota. Kyllä tämä on nyt päätetty, tästä tulee jatkoosa. Joo, ei vaan.